kengät jalastasi. Varför har du klätt av från dig skor? Miksi olet käynyt aivan kuin sellaiseen vetäytymiseen? Varför har du dragit dig tillbaka? Jumalan pyhä henki kutsuu käymään sinua nyt esille. Guds heliga ande talar till dig att du ska träda fram nu. Just tämä on henkilökohtaisella tasolla. Om det här är på personliga planet. Se on myös seurakunnallisella ja se on maailmanlaajuisella tasolla. Det gäller även församlingar och överallt hela världen. Se tarkoittaa, että meidän tulee nöyrtyä hänen edessään. Och det här betyder att vi måste ödmjuka oss inför honom. Herran sinulle, rakas ystäväni. Han ger resan och målet till dig, min kära vän. Jos hän on mitannut uuden kaupungin Jerusalemin mitatti. Om han har mätat hela Nya Jerusalem alla. Jos hän on mitannut sinun elämäsi matkan ja määrän. Skulle inte han ha mätat ditt livs längd och mål? Eikö hän tietäisi jokaisen hiuksen, joka sinun päästäsi? Skulle inte han mäta varje hårstrå som faller från ditt huvud vart det har hamnat? Niin Raamatussa sanotaan. Det står i Bibeln. Minulla on vielä jonkun verran hiuksia päässä. Jag har några stycken hårstrån kvar. Ehkä puolet on lähtenyt. Kanske hälften har redan lossnat. Ja mieheni on vähän harmaantunut. Och min man har blivit lite gråare. Mutta minä tiedän, että taivaan isä tietää tarkasti, mihin kohtaan ne on pudonneet ja maatuneet. Men jag vet att himmelske fadern vet varje hårstrå vad de har fallit på och vad de har liksom multnat. Mutta kaikista huolimatta, vaikka me ikäännymme ja me käymme vähän niin kuin muutumme. Trots att vi blir äldre och förändras lite. Meillä on se sama henki. Så har vi den samma ande. Joka oli Johanneksella. Som Johannes hade. Joka on ollut kautta aikojen niillä, jotka ovat julistaneet evankeliumia. Som genom alla tider har varit hos dem som har förkunnat evangelium. Ketään erikoisspesialistia. Man behöver inte söka någon specialist. Siinä saa olla oma itsensä niin räväkästi kuin haluaa. Och man får vara sig själv precis så vild som man är. Ja niin kuin kerroin, että kyllä Jumala kanansa ja kukkonsa nytkin. Och jag berättar att Gud låter oss stå på marken. Kun me teemme tätä työtä. När vi jobbar. Ja olemme toistemme kanssa. Och tillsammans. Aivan tarpeeksi me saamme lyöntejä tuolta maailmasta. Vi får tillräckligt med slag från världen. Kuinka meidän tulisi olla hyviä toisillemme. Vi borde vara väldigt goda mot varandra. Ei meidän enää tarvitse miettiä sitä, että kuinka me saisimme järjestykseen toinen toisemme. Vi skulle inte behöva fundera på det hur vi får den andra i ordning. Vaan enemmänkin keskittyä siihen katselemaan, mitä Jumalalla on varattu. Utan vi skulle titta mera på det här, det som Gud har reserverat för oss. Sinulle ystävä hengessä, till dig i anden. Se ei ole helppo tie. Det är ingen lätt väg. Mutta se on paras tie. Det är den bästa vägen att vandra. Jumala puhdistaa sinut nyt. Gud renar dig nu. Hän uudistaa sinun sielusi ja henkesi. Han förnyar din själ och ande och din kropp. Sinä, joka olit aivan kuin kuollut, sinä voit sanoa, että nyt minä elän. Du som var liksom död, så du kan säga, nu lever jag. Olit kuollut opillisesti omasta itsessäsi, omaan täydellisyyteesi. Du var död i dig själv och i din egen fullkomlighet. Ja olet tullut mitta, että sinä et voi enää ylittää. Och du har kommit så långt att du inte kan längre överträda måttet. Siellä on katto. Det finns en takhöger. Mitä ilmestyksessä sanotaan? Vad sägs i uppenbarelse? Hän poistaa tämän esteen tässä. Han tar bort det här hindret. Ja ilmestyksen henki avaa meille sieltä jotakin taivaalta. Uppenbarelsens ande öppnar något. Hän rautaa meille sitä uutta maata. Öppnar upp det nya landet lite. Hän tekee jotakin ihanaa sinun elämässäsi. Han gör något underbart i ditt liv. Ja me emme liiku enää toinen toisistamme kiinni. Tekee jotakin ihanaa sinun elämässäsi. Han gör något underbart i ditt liv. Ja me emme liiku enää toinen toisistamme kiinni.
Och vi håller inte grepp om varandra längre. Me alamme kutsumaan Jeesusta itse ja pyytämään, Herra, mitä sinä sanot ja mitä sinä haluat tehdä minulle. Börjar själva fråga Jesus, vad vill du och vad vill du tala? Vad vill du göra mig? Tältä putoa. Var inte rädd, jag ramlar inte Tiedän ner. tässä tarkkaan, missä olen. Ei ole järki tipahtanut maahan vielä. Förnuftet har inte heller fallit ner. Olet myös itsekin sanonut Jumalalle, Och du har också själv sagt till Gud, miten paljon hulluja sinä tarvitset? hur många galningar behöver du? Kuinka monta hullua tässä pitäisi olla, että tämä maailma saisi kuulla evankeliumin? Hur många galningar behövs för att världen skulle höra evangelium? Minä löydän Raamatusta vain sen vastauksen, että Jumala tahtoo kaikki ihmiset pelastaa. Det enda svaret jag finner i Bibeln är att Gud vill frälsa alla människor. Siis hänellä on hyvä tahto jokaista ihmistä kohtaan. Han har god vilja mot alla människor. Tämä on Jumalan sana. Och det här är Guds ord. Ja tällä hän tahtoo siunata sinua tänä iltana. Och med det här vill han välsigna dig ikväll. Että sinä tulisit hoidetuksi ja sinun sielusi saisi parantua niistä menneistä. Så att du skulle bli vårdad och din själ skulle bli levt från allt det gångna. Älä itseäsi nympi ja mieti koko aika, mikä sinä olet tai miksi minä olen tällainen tai minua on niin paljon lyöty. Kolla inte på dig själv hela tiden och varför har jag blivit så slagen, varför har jag blivit så här. Koncentrera dig inte på dig själv. Älä peräänny, äläkä katkeroidu, vaan anna sydämestäsi anteeksi. Dra inte dig tillbaka och bli inte bitter utan förlåt av hela ditt hjärta. Täytyy Jumalan hengellä bli uppfylld av Guds heliga ande. Sillä anteeksi antamuksen mitta on niin valtava, että sitä ei voi selittää. För att förlåtelsens mått är så enormt stor så det går inte att förklara. Jumalan armo riittää kaikille. Och Guds nåd räcker till alla. Ja se riittää kaikkiin syvyyksiin ja tasoihin asti. Den räcker till alla djup, till alla nivåer. Se luotaa kaikkialle, missä Jumalan pyhähenki tahtoo tehdä työtä. Den når överallt där Guds heliga ande vill arbeta. Jos hän merellä laivat ohjaa, om han leder alla farkost på hav och i himlen. Hän vartioitsee taivasta. Och han vaktar på himlen, maata och jorden. Monet enkelit ovat vartiossa. Många änglar står där. Tuhannet enkelit. 100 000 änglar. Myös sinun elämässäsi. Även i ditt liv. Olet turvallisella mielellä. Var vid trygg mod. Et sinä seiso yksin missään vuorella. Du står inte ensam på någon berg. Jumala on sinun kanssasi. Gud är med dig. Ymmärrät tämän. Förstå det här. Ja kun tämän ymmärrät, och när du förstår det här, sinä et enää pyydä ihmiseltä sitä apua. Så ber du inte från någon människa längre hjälpen. Sinä uskallat ja aivan kun luottaa siihen, että tämä rakkaus ihan oikeasti kestää. Och du börjar på riktigt lita på att den här kärleken håller på riktigt. Se ei hajoa eikä jätä minua keskelle tietä. Den går inte sönder eller den lämnar inte mig mitt på vägen. Se vie sinut torille maaliin asti. Den kärleken för dig ända fram till målet. Oli aika kun mieheni souti. Det var en tid då ja sinä tulet siihen uuteen kaupunkiin. Och du kommer till den nya staden. Silloin kun nämä maalliset vaatteet jätämme tänne. När vi lämnar hit dessa världsliga kläder. Ja me jätämme tämä maa, missä me nyt tulemme. Och vi lämnar denna jord vi är nu i. Me siirrymme kuolemasta elämään. Vi förflyttar oss från döden till livet. Siihen ihanaan tietoisuuteen. Till denna underbara insikt. Että Jumala on kaiken yläpuolella. Att Gud är ovanför allt. Han kaiken näkee ja tietää. Han vet och ser allt. Se on jotakin sellaista. Det är någonting sådant. Että sinun täytyy itse tulla nyt maistamaan ja kokemaan. Att du måste själv komma nu och smaka och uppleva. Jostain syystä minä koen, että mulla ei ole minun rahkeeni ja se ei enää kestä, jos minä tästä hypin.